Ja sit mä tapasin Hyllyn tai Hillävin mun vaimoni yhdessä tanssiravintolassa. No sehän oli romanttista. No jaa, ei oikeastaan, kun hänenhän piti olla kotona lapsia hoitamassa. Sikälikin tää kaatis tai kaatopaikka kuvastaa aika hyvin mun nykyisiä fiiliksiä. Tai niinku tätä mun tämänhetkistä elämäntilannetta. Niin. Me nimittäin lähetämme tätä Radiomafian suoraa koe-eläinpuisto-ohjelmaa Huopakankaan kaatopaikalta tai oikeamminkaan jätteiden käsittelylaitokselta Päijät-Hämeestä. Minun nimeni on Jöstä Sundqvist ja tässä vieressä näitä roskakasoja ronkkii yksi suomirokin elävistä legendoista. Niin ainakin vielä toistaiseksi elävistä. Eli mies fooliopaperilla päällystetyssä silinterihatussaan Zero Luotolla, tosi tällä kertaa ilman ihmehattua tai sitä silinteriä. No se on mun tuo työmaakopis tai parakis roskaämpärinä se silinteribresa tai bräisä, mut tyylistä ei tingitä tippaakaan, et sen takia mulla on jalas nää aidot argentinlaiset liskonahkasklobanat, eli Don Miguelit. Don Miguelit. Joo. Tiedätkö? Niin. Toinen pläädä löytyi täältä kaatikselta. Älä. Tai ainakin mä luulen, että on se sama Jenga, kun katsois oudolla tavalla toissa kesänä sieltä Silja-sinfonilla, missä mä kohtasin Hillevin ihan oikeesti ekan kerran, kun no niin. Tosta vaan niinku extempore innostuttiin joraa jonkun vanhan Clashin stygen tahdissa, kun laivalla oli joku futuilta tai teknodisko, niinku vähän varttuneemmalle väelle. Kyllä, kyllä. No siinä kun mä sit kiittelin tuntematonta kaudentarpeet kiitoksia tanssista, niin Hillevi totesi tylysti, että mistä vitu tanssista? Mä yritin vaan päästä sun ohi, kun mä olin menossa vessaan, kun heti alusta asti niinku tökki se meidän parisuhde. Tai välillä tuntui, että sitä on niinku turkulainen Helsingissä, vaikka mä oon Itä-Vantaalla. Oota, kun se saa pysäytettyä ekaksi ton kotteella. No, mahtava laite kyllä. Mikä vittu tää on? Joku dumperi vai? Joo, kyllä sieltä se tulee. Ei aja vaan meidän päälle. Ei, se kyllä se varmaan tosta sen verran väistää. Jarruta nyt, hyvä mies. Mä lauta tulee lähellä. Joo, älä pelkää. Kyllä saadaan pysäytettyä. Hauli! Mitä jätkä? No ei, kurjuutta kummempaa, niin vai oot sä hommannut joku henkivartija itsellesi vai mikä voimailija sun vieressä seisoo kuin kyrpä häissä? Niin minä vai? Ääni oli vaan vitsi. No. Ei, kun tää on yksi sumpe tai zumbäri tuolla Sundqvist. Ylestä tai yhdestä paikkaa ja se tuli haastattelemaan mua. Sä tekemään nyt ohjelmaa tänne. Tässä on nyt se mun yhtiökumppani tai liikemies tuttava Into Elfgren alias Intsu. Hajaa. No, terve miehen, mä olen Jöstä Sundqvist. Katos, Tseroni, millaista taidet tuolla taas löytyy. Aika. Tämä jo kuttusi jo arvotauluksi, kun tää on saatana hienon näköinen. Tää jumalavita ihan aito ja alkuperäinen Rembrandt. Mikä? Tässä on alareunas Rembrandtin omakätinen allekirjoitus tai noin nimikirjaimen. Hei, come on, Intsu, oot sä täysin varma, että Rembrandt on signeerannut tän taulun? No vittu varmasti, kun mä olin itse paikalla. Eli tämä Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelma lävähtää livenä eetterin tällä kertaa täältä Huopakankaan kaatopaikalta Päijät-Hämeestä. Ja tämän taulukaupan ja taidenäyttelytoiminnan lisäksi täällä käsitellään ja jatkokäsitellään myös niin sanottuja ongelmajätteitä, vai kuinka jätealan yrittäjä Zero Luotola? Voisiko Intsu välillä vastata vai keksitä mitään järkevää tai todella törkeätä sanottavaa, hä? Niin tämän maansiirtokoneen tai massiivisen kauhakuormaajan konepellin alla on kainaloitaan myöten öljyssä yhtiökumppani Into Elfgren, eli Intsu. Tai sä kerroit, että sulla on muitakin lempinimiä. Joo, niin kuin Ipa ja Impis ja Imu ja sit se Elvis. No niin. Mikä tulee varmaankin mun sukunimestä Elfgren. Joo. Vaikka silloin ammiksessa mua sanottiin yleensä vaan pelkäksi paskaksi. Mikä nyt johtui taas siitä, että aika usein oli kato skeidat housus, kun isommat jullit hyppi ja pomppi mun päällä, kun oltiin ruokavälkällä. Vai niin? Niin vaikka meistä tuli sit myöhemmin ihan hyvin frendei, just se yhden Ola tai Grana Ollin kanssa. Kun se on nykyisin tän meidän yhtiön tilintarkastaja, vaikka se koulutukselta isännöitsi. Siis mikä se nimi oli? Olli tai Olavi.
Alamikransti. No vittu, sehän on kulli Olli. Huijareiden kuningas ja kaikkien kierroilijoiden kanta isä. Siis kyllä tämä maailma on pieni. Ai sä tunnet sen ketkun tällä retkun. Valitettavasti on myönnettävä. Mä kyllä varoitin itsua, ettei sellaista sähläsimoa tai supernuijaa kande palkata, kun täälläkin se Jörni jonkun lumpun kanssa tuo saostamaan ja sähkömuutojan katoja. Kato helvetti. Mä kun sit morkkasin tai moitin sitä niistä epäselvyyksistä siinä firman kirjanpidossa tai tilintarkastuksessa, kun se ei ollut tehnyt mitään. Niin kuin ei mitään. Niin sä kysäsit multa, mitä sä tekisit, jos olisit mun housuis. Niin mä sanoin, että ainakin silittäisin ne. Kyllä, kyllä. Tsiigaa vittu, mikä täät löytyy. Mikäs? Onko se vibrafoni vai? Ilmeisesti ihan ehjä. Ei, kun tää on joku soitin eikä mikään vibraattori. No vibrafoni on soitin. Että vähän niinku xylofoni tai metallofoni, paitsi että tässä on vielä tollaset pedaalit tai polkimet, että sen soundin saa sit niinku svaijaamaan. Tää on ihan niinku Shake the Snake tai joku muu kova kasvo käskis mun ryhtyä jatsmuusikoks vai mitä? Tämmönen löytyy. Mä koitan uskon kohtaloa. Tää on niinku, että tänään on huomenna eilen ja just do it. Vai ootko samaa mieltä? No sitä mä en tiedä kyllä. Katso, kun just oli Aarnion Pempun tai sen Tegiksen kanssa juttu, että ehkä mä sittenkin saan sen levytyssopimuksen, no, no, eli diilin tehty, kun he lupas hoitaa mulle ne talvirenkaat tojaka perseliä, jos mä lupaudun levyttämään 6-7 LP:tä seuraavan 5 vuoden aikana. Eli tässä on pakko ottaa se lusikka kauniiseen käteen ja nöyränä poikana rimpauttaa skunksien kunnit läpi, että vieläks nyt kiinnostaa se raju ja rankka rocktähden elämä. Tai tämmönen fuusiojatsi. Joo, niin. Tai nyt voitais vääntää välillä vaikka jotain fuusiojatsi, joo, kun mulla on tää fibaduuri, vai mikä tää oli tässä? Se oli vibrafoni. Tsekkaa itsu, mitä mä löysin täältä rajun seasta! Tää on vibrafoni, vähän niinku Good Vibrations, eli suomeksi kaikki hyvin, kun se on käännös tsibala. Mikä? No se Ernos Groupin styke, kaikki hyvin, you know. Oot sä taas unohtanut ottaa lääkkeen? Jos saadaan vaan tsakkattua, niin mä hypsyn heti takas mun työmaalle. Syötte ensi iltaan. Kun pitäis vähän peuhata ja penkoa tota toisiksi korkeet kasaa, mitä se on syönyt. Niin kun Kinnusen Ipeni väitti, että sieltä pilkisti jotain kaasupulloa tai sit soda-aikaisia suutareiksi jääneet venäläisiä lentopommeja. Et sen takia mullakin on nyt kypärä päässä. Joo, eikä sen takia, että mä oon siis sekas. No mut eiks niistä pitäisi ilmoittaa viranomaisille, eikä itse lähtee ronkkimaan niitä ylös, kun nää voi räjähtää. Vai mitkä? No ne lentopommit tai ihan hyvin, yhtä hyvin ne kaasupullot. Älä helvetis. Kyllä. Kuule hei, ne. Voisiks mä istua sun syliin? Mun syli? Niin, ilman mitään taka-ajatuksia mitä tai helvetti? Niinku homoeroottista latausta, niin käydään yhdessä läpi tätä ongelmatilaa. No mikset sä istu mun viereen tähän penkille? Mikä pakko sun nyt on mun syliin tulla? No kun se penkki on just maalattu. Everything I gave her, oh sweet 16. Built a moon for a rocking chair. I never guessed it would walk apart from me. Oh, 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 oh. Someone's built a candy castle for my sweet 16. Someone's built a candy brain to build it in. Would it do anything from a sweet 16? Someone's building and their brain building it.
Kun me tultiin sit Hillon tai Hillenin kanssa himaa sieltä häämatkalta honeymoonilta ja alkoi se avioliiton arkinen aherus, niin sit ilmeni, että ei meistä kumpikaan ollut kovin hyvä keittiös niinku kokkaamaan, vaikka joo, mä kyllä keitän teetä ihan mielelläni. Hillu tai Hillevi kertoi sit yhtenä riltana ruokapöydässä, että Zero, mä osaan valmistaa vaan kahta ruokalajia, nimittäin pihviä ja hernekeittoa. Niin mä sanoin sitten, että vai niin, kumpaa tää on. Tsuba tai Tsungren, kun on suomenruottalainen, niin sä varmaankin tiedät, että mitkä olivat Tartsani vanhempien nimet. Siis Tartsani vanhempien nimet, minä tiedän. Mitkä ne oli? Mursan ja Farsan tietysti. Joo, ja tää sama Raikka kertoi mulle sit sen raveis, että se on syntynyt 5.5. vuonna 55. Siis Lehtisen Raikka vai? Niin, ja se asuu nykyisin viidennen linjalla. Talos numero 5, viidennes kerroksessa. Niin. Niin, että se on niinku selvä ennen, että kannattaa veikata voittajaksi hevosta numero 5. No, voittiks se hevonen? No ei, se jäi viidenneksi. Mutta tää sama Raikka seurustelee nykyisin jonkun yksinhuoltajan kanssa. Se on niin laiska, että se viitti tehdä omia kersoja. Niin tehdä, duunaa niin niitä, joo. No se naisystävä 8-vuotias poika oli sit pyytänyt, että Raikka vei sen sirkukseen. No mut Raikka sanoi, että ne liput on niin pirukallit, ei onnistu. Niin tää poika sanoi sit, että siellä ratsastaa alasta nainen valkoisen hevosen selässä. Ai jaa, no se muuttaa asiaa, sanoi Raikka. Mä en ole nähnytkään pitkään aikaa valkoista hevosta. No niin, toi oli aika paha. Onko se sama roikkuraikku, kun oli mukana siinä Vaasankadun vaunuhallivaltauksessa? Se on kyllä vanhentunut tai harmaantunut, kun sellaista elämä niin kuin on. Että sitä niin kuin fade to grey jokainen vuorollaan, vai mitä? Kyllä, joo näin. Tai sit on pakkoväriä fleda mustaksi niin, tai niin punaiseksi tai pinkiksi, niin kuin se Raikka sitten rat face. Vittu mä muistan, kun se oli lomamatkalla Italiassa ja lähetti sieltä kortin kimmakaveria ja siinä lukee, että Verona on fantastinen. Joo, niin parin päivän kuluttua se sai sit kortin tyttöystävältä ja siinä lukee, että niin Seppokin.
Ei se tärki turpa tai tyhjä pöksy on mun kans ikinä soittanut samassa päivässä. Mutta Jeran kans niillä on ollut yhteisiä projekteja, vai mitä? No vittu, se ei osaa edes soittaa sen enempää kuin minäkään. Se on aika vähän. Melkein 5 vuotta kierrättiin lavoja ja laulujuhliin, kun me oltiin niinku roudareita tai sitä niinku road crew jengejä. Välillä saatiin sit Snaganta ja Zirra ja just Ramirezin kanssa heittää joku lämppäriset ihan niinku extempore niinku tost vaan. No se oli hirveetä varmaan. No, kun eihän me edes treenattu ikinä. Ette niin. Raikka kertoi mulle, että vieläkin ihmiset luulee, että se on joku muusikko tai just hiljattain se oven takana oli seissi joku hiippari ja väittänyt, että hän on pienuvirittäjä. Niin Raikka oli sit sanonut, että en mä oon mitään pianovirittäjää tilannut, niin se jäppinen sanoi, että et niin, mut teidän naapurit on. No miten te näitä yhdyskuntajätteitä ja tätä muuta roinaa täällä käsittelette, jätealan yrittäjä Zero Luotola? No lähinnä varovasti tai tälleen niinku silkkihansikkaa. Älä nyt hakkaa. Täältä rajun sijasta löytyy kaikkea kivaa. Niinku kato nyt tää kato. Miesten musta samettitakki tai tällainen blazeri. Tähän löytyi ne vaaleanruskeet vakosamettimyysät jo aikaisemmin, vaikka mä luulin, että ne on alun perin ollut valkoiset. Niin ja tää puolilaho tai läpimätä samettitakkikin on ne parhaat päivät, sä tainnut nähdä jo joskus 70-luvulla. Etkö sä hullu sitä päälle meinaa pukea? No, sehän on vittu täynnä jotain kärpäsen toukkia kusiaisia. No ne täytyy tietysti kerää ekaksi visusti talteen, kun niistä saa duunattua vaikka jonkun kesäisen keiton tai vaikka kärpäs sieni munakkaa. Hyvä helvetti. Joo, todella tyylikästä. Tosi coolin näköinen. Karmeen näköinen riepu. Kuuluuko siihen sit ne nappanahkaset shortsit ja lipari? Mikä vittu lipari? No se Yrkä tai Rajakylä yrityksen punainen lippis. Siis tää on juhlapuvun takki. Niin, se eli on lähinnä niinku sametti smokki, eikä mikään pesisjengi pusakka. Sametti smokki. Mähän on tunnettu tai niinku tunnustettu tuolla ulkomaillakin niinku näistä mun omintakeisista ja vähän kärikuskummallisista kledioista. No vähän. Vaikka mä mikään muotoilija tai muotisuunnittelija varsinaisesti olekaan. No miten sä Zero tätä sun edustamaa tyyliä tai tyylisuuntausta itse kutsuisit tai nimittäisit esimerkiksi yhdellä ainoalla sanalla? Yhdellä ainoalla sanalla, jaha. Ehkä se olisi sit täydellinen tai vaatimattomasti niinku perfect, jos puhutaan ulkomaille suuntautuvasta suunnittelutyöstä. Eli me taidamme tässä ulkosalla jutellessa saada niskaamme kunnon vesiryöpyn, no, vaikka Zero ja Intsu jotain tuollaista alkeellista sateensuojaa repaleisista muovipussin riekaleista yrittävätkin kyhätä kasaan. Tämä on ollut surullisen sateinen kesä, kuten tämä runoilija Luotola osuvasti kuvaa tätä kulumassa olevaa suvea. Eli siitä on tainnut ajoittain olla aika kaukana se kaatopaikka romantiikka, kun vettä vihmoo niin vitusti ja välillä iskevät salamat jalkojen juureen, kuten Zero kertoi viimeiksi eilen tapahtuneen, tai sillä kertaa taisi kyseessä olla napakymppi tai se niin sanottu bullseye vai kuinka? Joo, no mä olin tässä, joo. Tai niinku suunnilleen tämän roskakasan kohdalla, kun se löi tuota alumiinista lipputankoa tai valotolppaa pitkin tähän, missä mä nyt seison. Et siinä ei ollut kuin ehkä 1,5 metristä kysymys korkealta. Vähän huonommalta sägämaisin koivet suorana ja kanttu vei goodbye, kun vieläkin maistuu suussa niinku verenmaku tai se Sandy Verona niinku tuolla läntisessä Afrikan Ranskassa puhuvissa puuvilla ja banaanivaltiossa sanottaisi tai kuvattaisi niinku sitä kuolevan öklöön makua, mikä mulla on suussa, kun salama maistuu vähän niin kuin paskalle, tai sitten nämä päärynäsälkepurkit on pilattu. No sen takia ne tänne kaatikselle on varmaankin kaupahyllyltä kärrätty. That's true! Hyvä pointti! Joo, mut se on jo täällä, eli vahinko on tapahtunut. Kato. Sille ei enää voi mitään. Millä helvetillä se tänne tiettömien taipaleiden taa on päässyt, jos se kerran on niin flänässä, ettei pysty itse ajamaan autoa tai autoa ja autoa. Eikö sillä ole isännöit siellä nykyisin diesel-lada? On, ja vielä kombikupea farmari, missä on valannahkaiset penkin päällysteet edessä ja takana. Kato. Ja kojelauto ja ne mittaritaulut melamiin. Jumalauta. Ei se mikään ihan turha jätkä ole se Olli Orlovilainen. Ei. Intsu sanoi, että sillä on nyt kuskina yksi Ana tai se Andrei, kenelle se lekuri teki snadi jullika. Minkä jullika? Semmoisen, että kato, kusetti sitä, kun se heräsi siellä hammasklinikalle, että mulla on teille sekä hyvä että huono uutinen. Ja. Huono uutinen on se, että teidän molemmat jalat oli pakko amputoida. Hyvä uutinen on se, että naapurisengin mies tarjoaa ostamaan toinen ja bootsit.
kun tää... Noni. Kun tää on Andy, eikä mikä Andre. Andy. Nee. Mun ulkomaalainen ystäväni ja idän ihmemies suoraan Pietarista. Epäilemättä on, joo. Ei puhu eikä pussaa, mutta on muuten mukava mies. Hiljaa, se tuntunen kaveri. Tulee tuijottaja. No mitä, jos no mitä, mitä tässä? Kesä kuluu. Niin, kesä on mennyt tietysti tyhjäpäitten kanssa nyhjä tässä vaiheessa. Se meinaa arskaava. ei todellakaan. Niin, mä näen arska elävänä. Katos. Tää niinku livenä sen bändin kanssa jossain hylätyllä huoltoasemalla heittämässä keikkaa. Niitä kai ne kiertää nykyisin, joo. Oh, ja taas oli tupa turvuksessa. Kastunut ne seinähirret, kun katto oli romahtanut alas. No niin, Turvoksissa oli vissiin esiintyjäkin sellaista sattuu. Mutta mites isännöitsijän oma kesäloma on toistaiseksi sujunut? Te olette tämän uuden ystävän kanssa kuulemma kierrellyt tätä Suomea ristiin rastiin. Joo, mutta ne rahat ei vittu varmasti ollut minkään taloyhtiön remonttirahoista. Ja helvetin rahat. Kun ne on mun lomalta paluu rahoja, vaikka lehdessä väitettiin jotain ihan muuta. Ei minä mistä lukenutkaan. Niin kun mä tälle niin. Andreelle tai Anterolle... alkeellisella venäjän kielen taidolla koetin selittää, niin ei muuta kuin sili rimpsi sileä tie onnetarten Ottolasta maailman halkivien harrasoo. Sili rimpsi sileä tie onnetarten Ottolasta maailman halkivien. Sili rimpsi sileä tie reittiä niin vauhdikasta mutkien kautta. Sain ampuma-aukosta sisään hunajapurkkiin, tunsin kuinka ilokalikkani kovettui ja orkkukeppi ojossa ryhdyin lähemmin tutkimaan jouhimertaa kuin uroshuora tai horokolli. Temmi taisteluasennossa näppäilin kimmakaverin karvahaitarista kipakat polkat, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun kuivapesun ja rasvahuhtelun useampaan kertaan. Leputin lertsikkaa Revanderin eli
rönttäsen päällä ja jo kohta saivat naavapallit taas sellaista kyytiä, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Ohjelmaanne kuunnellessa sujuu se patjatanssikin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin majavan pamputtaja saa uusia ideoita, vaikka emännällä olisi kukinta aika, eli rättärit ja happy days. No näyttää, että te nyt kuitenkin toitte tullessanne ainakin toistaiseksi auringon paisteen tai tällaisen puolipilvisen elokuisen illan. Eli ne uhkaavimmat ukkospilvet saivat väistyä ja tällä hetkellä tätä suoraa ohjelmaa voidaan taas lähettää ilman sateen suojia tai muita ukkosen johdattimia. Tosin tässä kannettavassa 802, tämä lähes parikymmentrinen hiilikuituantenni on jo ukonilmalla sinänsä riittävän niin iso riski, mutta ei kerrota kenellekään, mä unohdin kelata sen sisään. Tämähän on sinänsä ihan kätsy keksintö, tällainen teleskooppi. Antenni, mikä kuulemma maksaa kuin melkein miljoonan, kun tässä on tätä lähetyskalustoon liitettyä muuta teknologiaa enemmän kuin tavallisessa harjateräksisessä tohloppi- ja toholampi-tyypin antennissa, mikä painaakin perkele melkein parisataa kiloa, siis pelkkä antenni. Tätäkin ohjelmaa sponsoroivat Letkuliitin keskus Oy, miesten asusten valmistavo ja pukuvuokraamo R. Aaltonen sekä Siementukku Järvinen ala Tikkurilas. Radiomafia kiittää. No, toinen takaovi, kun löytyy, niin semmoinen. Ei tarvitsisi tehtaalta tilata. Sikulitehtaalta, mikä se on? Se tulee kalliimmaksi kuin koko kotteron. Kyllä, kyllä. Kun näihin ei nykyisin enää taida saada nyt varaosia niin kuin ennen vanhaan. Vaikka tääkin on 82, tai tässä on 87 mylly ja leveimmät erikoisvanteet. Tää ei ole sen vanhin. Niin sanotut liepuskat tai leipäkiekot. Kyllä, on aika muutis kiekot. Svetogorski ja Jubakovin takseissa tai niissä traktorivossikoissa. Olisiko Analla vielä sitä valko-venäläistä koljunkkaa vai mihkä se vettä hänissä? Ветер с моря дул, ветер с моря дул, нагонял беду, нагонял беду. И сказал ты мне, и сказал ты мне, больше не приду, больше не приду. Видно, нет судьба, видно, нет судьба, видно, нет любви, видно, нет любви. Видно, надо мной, видно, надо мной, посмеялся ты, посмеялся ты. Я тебя люблю, я тебя люблю.
eli ei kuitenkaan puhu suomea yhtään, vaan vaikka siitä on jo viisi vuotta asunut tai asustellut täällä rajan tällä puolella. Niin, ja sillä on nykyisin jo oma peltisepä verstas tuolla yhdessä paikkaa, kun se... Siellä ne korjailee ja virittelee asiakkaan toivomusten mukaan, että kosliin. Katopas. Se on nykyisin iso herra. Tai niin kuin noussut arvojärjestyksessä ylöspäin, kun se on entinen puna-armeijan majuri. Jaha. Et sen takia sillä on toi koppalankki päässä. Vai niin. Mikäs tämän Andrein sukunimi on? Paratiisin länteen, maatöihin rantaan Päijänteen. Löysin paikan niin taivaisen, sieltä sain mä aamiaisen. Ja ne lauloin, tervetuloa länteen Andrei. Hankki hommiin meidän landeen, tämä on tie taivaan kanteen. Tämä on tie vapauteen. Asemalta Vainikkalan, minä säästin tulin jalan. Tulin Ounon maamme laulun, asuntooni taakse halko vajan. Tervetuloa länteen, Andrei. Hantti hommiin meidän landeen. Tämä on tie taivaan kanteen. Tämä on tie vapauteen. Toista 21 nahkat on yleensä niin kuin kauneimmillaan. Tosi siihen vaikuttaa myös se, että samaan aikaan tulee Radio Mafiasta lauantai-iltana koe-eläinpuisto-ohjelma, eli Olavi Granström Show. Siis Radio Mafian taajuudella lauantaisin kello 19.21. Tämä vei just suutarin korjattavaksi. Samanlaiset saapikkaat tai mun entinen vaimo Hillevi vei ne. No niin. Kysy sit siltä suutarilta, että mitähän se korjaus niin kuin maksaa, niin se skutsari sanoi, että eiköhän suukko riitä. No, niin. Hilu sanoi, että hyvä, mun isoäiti tulee sit hakee ne huomenna. Nää on vaan jalassa niin kiva tuntuu. Naisten saappa. Ei, kun näissä on kunnon karvavuori. Aika kiva näkö. Tää väliin silloin, vaikka nää on naisten saappa. No ei tosiaankaan mitään väliä. Ei, näissä on kuin 10 sentin kiinni. Ai niin, ai niissä on kiilakorot. Mulla itsellä on tavalliset, mut muistaakseni raikarälläköissä tai niissä diskolenkkareissa on kans kiilakorot. Oh, joo, kyllä. Sit vielä jotain hilettä, mikä kimaltelee pimeiset. Ne on tosi sumeet sämpylät. Epäilemättä, hilettäkin. Oiska...
Pojille snadi huikka napanderimaisku. No, kiitos. Sulkvisti alta liikkeen, vaan jala? Jala liikkeen. Vaikka tää aito ruskin kaljetska vie, että kloppit niin flekkuks, et sä et jaksa keinas kävellä. Se painuu vittuun kolittelemasta, no kun no, eihän tässä kuule muut edes omia ajatuksia. Se on välillä vähän dorka tyyppi se elfkien. Onks hän jotenkin hidas tai yhtä omissa oloissa ja ajatuksissa edelleenkin se elfkien intsu? Tää tunnet hänet vai? Näin, kun
Mä olin sekas yhtä aikaa armeijassa tai, ja molemmat vielä alikessuita tai alikeisareita. No, mä muistan hyvin, kun itsenäisyyspäivä paraatis Intsu äiti hihkui sieltä yleisön joukosta. Kattokaas, tuolla marssii mun poika ja näyttää olevan vielä ainoa, joka pysyy tahdissa. Alikensantti vai? Vahtava meno, tiukka etukeno, herkällä tatsilla, rumpusatsilla, jee, jee, jee. Vahtava meno, tiukka etukeno, herkällä tatsilla, rumpusatsilla, jee, jee, jee. Vahtava meno, tiukka etukeno, herkällä tatsilla, rumpusatsilla, jee, jee, jee. Vähän niinku yks lohvasu jabeta, se Jarska, eli Jallo Hyvinkäältä. Lohvi sitä, kun se oli, jos kolessa aika koppava koltiainen tai niinku nenäkäs tyyppi. Ei uskois noin päällisin puoli, kun katselee vielä. Se oli kato opettajalta kysynyt, että sanoppas Tsubu, et voidaanko meitä rangaista jostain sellaisesta, mitä me ei olla tehty? Haluaisin tivaa sitä heti opettajalta. Niin opettajaneiti oli vastannut, ei tietenkään. Ne, joo. Ne Jabe oli riemastanut, et no hyvä, mä en ole nimittäin tehnyt läksyjä. Kato. Toi on vähän sama, kato, kun mä muistan, kun Ussan Markka tai uskonopettaja kysyi multa joskus ala-asteelle, tiedäks mä mitä Jeesukselle tapahtui pääsiäisenä. Niin mä vastasin, että kun me oltiin silloin Lapissa laskettelemassa. Just vid den här tiden varje år kan det börja blöta ur ett sår. Och alla löv som faller ner blir till jord och inget mer. Och detta sår som ingen ser. Gott om tid att tänka efter. Vem kan se och sen förstå att det var aldrig upp till mig? Och vem blottar dessa spår just vid den här tiden varje år? Just vid den här tiden varje år.
on suomenruottalainen homoropeli siimarinen. Minä vaan. Kun sillä on rusetti kaulas tuo tuulipusakaalo. Ei, ei ole mitään. Tällaiset samanlaiset nappanahka niittihousut jalas noita sortsia alla. No, no. Sen takia se näyttää noin lihaksikkaalta tai melkein yhtä läskiltä kuin mä. No, kieltämättä köstö kyllä kävelee kuin ruottalainen. Kyllä. Mitä sä nyt tarkoit? Tää on just sellainen ylimielinen ja ylväs astunta. Astunta? Ei siis astunta, vaan mä tarkoitan niinku askeleita. Askeleita. Vähän niinku ois korkokengät jalassa. Niin, no teillä molemmilla on korkokengät. Tai tuollaiset naisten saapikkaat, talvisaapikkaat jalassa. Te kai sen tiedätte, miten niillä kävellä. 19.21 Paul kuiskasi ja yritti näyttää miehekkäältä. Sanoinhan, ettei lauantai-illasta ilman keppiä, siis Radiomafian koeläinpuisto-ohjelmaa selvitä, kirkui Jackie, eikä pitänyt varaansa, kun kävin istumaan hajareisin hänen kasvojensa päälle. Onneksi ohjelma kestää täydet 2 tuntia, mikä lienee jo tämän alan ennätys, hihkui Tero tutkaillessaan muistiinpanojaan. Koeläinpuiston uusi lähetysaika ja ohjelman kesto on heti merkittävä muistiin. Siis lauantaisin 19.21 ja laadun takaa Radiomafia. Sitten täältä löytäisi kiva musta samettirotsi tai tällainen blazer. Älä tänne niitä. Tää ei maksa kuin 60. Mikä se sit on? Tämmönen riepu. Joku ihan ton liivi, vaan sellainen sleepoveri. Homeinen takki. Ei, ku sametti blazer. Mulla piti hihoja snaristi pätkästä, kun ne haisi ihan hiivalle. Vaikka tuskin se sua olisi häirinnyt. Helvetti, mulla oli silloin niissä valmistumisjuhlissa ja silti on aikuiskoulutuskeskuksen pippalos. Just samanlainen musta sametti puku. Tää voi olla sama. Oh, ja 17 senttiä leveä solmio. Leveä? Niin, kun se oli silloin muotti. Vai niin. Ja jalas vielä sellaiset kunnon kompleksimonot, eli monsterit. Missä oli perkele niin paksut pohjat, että mä kolautin otsan siihen juhlasalin oven yläreunaan. Herra, hyvä, ettei taju lähtenyt. Kyllä. Mut mulla oli häissäkin sitä mustaa samettia, se mun hännystakki. Mikä tanssies repes, kun innostuttiin, kato Marketin kanssa kunnolla jaivaamaan. No, no. Vaikka mä sitä huomannut, kun se sametti frakki repes täältä selästä. Jostas tulee aina mieleen, kun vanhaan kodissa järjestettiin tietokilpailuja. Ensimmäinen kysymys kuuluu, että mikä tai kuka se on, joka tulee jouluaattona ja jolla on pitkä parta ja iso säkki olalla. Postisäkki tietysti. No se on tietysti Reijo, hihkas Rouva Mäkinen. No, kuka se Reijo sitten on, kysy osasto ylilääkäri ihmeessä. Se on mun poika ja se tuo aina jouluaattona pyykkinsä mulle pestäväksi. Mulla oli Amerikan soppana yksi Reijo, tai se kirjoitti amerikkalaisittain nimensä niinku Reijo. Reijo. Joo, ja lausui sen sit niinku Reijo. Se oli puoliksi intiaani, tai mä tapasin sen keskellä aavaa preeriä, kun se makas maassa korva painettuna niihin kärrynpyöräuriin, ja se sanoi, että isot vankkurit, 2 hevosta, musta ja ruskea, mies ajoi, poltti piippua, nainen istui vieressä, kukkahattu päässä. No mä kysyin sit englanniksi, että pystyt sä todella noin tarkasti kuvailemaan, kuka tästä on kulkenut panemalla korvan noihin pyöräjälkiin, niin se sanoi, että en, ne ajo mun yli puoli tuntia sitten. No, yleensä täällä hiljenee jo aikaisemmin. Nee. Nyt oltiin pidempään, kun tehtiin sitä ohjelmaa. Nee. Tai se halusi haastatella mua, se Lindqvisti. Mihin se nyt livahti? Lindqvisti. Kun jäi nää vehkeetkin tänne. Oi, kato saa. Arvaakin se arvas, että mä pummaan kyytiin takas stadioon. Mitähän vittuu? Hei, mut nyt mulle tuli mieleen siitä sun inkkaristorista yksi sketsi, hei. Ai joo, kerro. Turisti tapas vanhaa intiaanin reservaatissa ja kysyi, että mikä teidän nimi on? Niin vanha soturi vastasi, että lentävä kotka. Joo. No entäs teidän poikanne nimi? Korkealla kiitävä haukka. Ai, no entäs lasten nimet?
DC-8 ja DC-9. Aika paha, mutta tosta flygarista mulle tuli mieleen yksi kuulutus yhden lennolla jossain Atlantin yläpuolelle. Hyvää päivää, hyvät naiset ja herrat, arvoisat matkustajat. Tervetuloa ensimmäiselle täysin automaattiselle lentomatkalle. Meillä on automaattinen ohjaus, automaattinen suunnistus, automaattinen tarjoilu, automaattinen tax-free myynti. Kaikki on automaattista. Mikään ei voi mennä vikaan.